No niin, nyt siinä on niin tuommoinen helikopterin prototyyppi, niin kuin näkyy tuossa kuvassa. Ja tämmöistä on toivottu, jotta niin ruvetaan käymään läpi sitten. Niin katsotaanpa, miten tämä nyt sitten pelloo. Kyllä, niin siinä on semmoinen entisaikainen prototyyppi, että niin ei vissiin ole hirveän hyvin pelana tämä keksintö, kun ei näy tulla lentelevän tämmöisiä, mutta siinä on jonkunnäköinen patentti, että sen aikaisella mallilla tehty, jotta vähän niin kuin tuommoinen ruupi, ja sitä kun ruvetaan pyörittelemään tuolta, niin ilma rupesi virtaamaan tänne päin, ja tämä antigravitaatiolaite nousisi ilmaa sitten tuosta jalustalta, mutta ei ole hirveästi näkynyt toin perään. Mutta lähdetäänpäs kahtelemaan, miten se nykyaikainen helikopteri pello. No tuossa kuvassa näkyykin sitten jo vähän niin kuin semmonen tämän päivän kopterimalli, jotta minkä näköinen se on, mitä semmosia pääosia siinä nyt sitten olisi. Eli roottori löytyy siitä lavaat tuolla tavalla, niitä voi olla kaksi. Tämäkin aika huonosti niin kuin yhdellä pelloa, että niin kaksi pitää olla vähintään. Tai sitten voi olla 3-4 ja niin edelleen, mutta eli roottori ja tietysti sitten tuo maastoksi sanotaan akselia, pääakselia, että minkä varassa tämä roottori pyörii tuossa ja sieltä löytyy sitten vaihteistopuolta moottoria ja sitten on tietysti pyrstöpuomi tuommoinen ja pyrstöroottori systeemi ja tämän tyyppiset ja ohjaamo puolelta sitten mistä niinku hämmennetään näitä toimintoja, että saadaan sitä ohjattua tuolla tavalla ja laskutelineet voi olla tuommoiset putket siinä taikka jalakset tai sitten niin kuin sisään vejettäviä laskutelineitä, mitä niitä nyt kaikkea onkin. Tuolla on sitten pantu vielä tuommoinen vähän niin kuin korkeusvakkaaja, että sillä pystyy vähän niin kuin sitä kopterin lentoa passoamaan sitten eteenpäin mennessä tuolla tavalla. Mutta lähdetäänpäs kahtelemaan noita ohjausjärjestelmiä ja vähän systeemiä, jotta miten sitten tuo roottorin tuo nuppi toimii tuossa ja pyrstöroottorit ja nämä, että semmoinen rautalankamalli tuossa, että pitäisi olla aika selveä touhua. Mutta katsotaan mikä tästä tullaan. No tuossa on sitten tuommoinen pikkuinen periaatekuva, että kaksilapainen tuommoinen roottori on ja sitten siellä on se pääakseli tietysti tuossa, minkä kautta se tullut se pyöritysvoima tämmöiseen roottorin nuppiin ja siihen on sitten kiinnitettynä nämä lavat ja siinä on laakerointi tietysti tuossa välissä, jotta ne lavat pääsee sitten kääntymään tällä tavalla tässä. Ja siinä on vielä muutamia muita ominaisuuksia, vaan katsellaanpa niitä tuossa jatkossa. Mutta periaate on semmoinen kuitenkin, että kun moottori pyörittää akselia, niin lavat lähtee pyörimään tuolla tavalla. Ja sitten on tämmöinen lämiskä tässä välissä, mikä on laakeroitu. Eli tämmöinen ohjauslevy ja laakeri on tuolla välissä. Tuolla tavalla, eli tämä yläpuoli pyörii sitten niin kuin lapojen mukana tuossa ja tuon pääakselin mukana. No sitten tämä lämiskä on semmoisessa niin kuin laakeroinnissa tämän pääakselin välissä. Eli se pääsee keikkumaan sitten siitä niin kuin joka suuntaan tällä tavalla muljuvamaan. Vähän niin kuin semmoinen kuulanivel on siinä välissä ja pääakselin mennä sitten tuonne roottoria pyörittämään siitä läpi sitten noin.
No sitten tämä alapuoli pysyy paikallaan tiellä ja tiellä on sitten nämä ohjauslinkit, mitkä männöö sitten tuonne tuota niin ohjausjärjestelmään sinne tuota niin ohjaamon puolelle. Ja tuota nyt sitten kun tuolla lukkoo tuolla tavalla, että kollektiivinen sijaintö, että mitä se tarkoittaa, niin nyt kun tuota niin tätä koko pakettia nostetaan, eli tämä levypaketti tästä nousee niin kuin ylöspäin tällä tavalla, niin se työntää näitä linkkiä ja samalla ne kääntää sitten lapakulmia lisää näille lavoille, kun ne on niin kuin nivelöity tuohon tuota niin keskiossaan tuolla keino. No silloin ne lähtee ottamaan niin kuin enempi lapakulmua tuolla tavalla ja tuota niin se kun pyörii, niin se lähtee puhaltamaan sitten alaspäin ja kopteri lähtee nousemaan ilmaan tuolla keino. Eli kollektiivinen sieltä liikuttaa sitten niin kuin lapakulmia kaikissa lavoissa, kun tämä nousee tasaiseen tämä lämiske tässä, tuo ohjauslevy. No sitten siellä on semmoinen sieltä kuin syklinen sieltä, tarkoittaa sitä, eli mikä tulee sitten niin kuin sille ohjaussauvalle eteen taakse, vasemmalle oikealle ja kaikki ne välisuunnat sieltä. Niin tuota, silloin tätä lämisketä ohjataan niin kuin kallistetaan johonkin suuntaan, mihinkä halutaan sen kopterin maneva, onko se vasemmalle oikealle eteen taakse tai sitten ne kaikki välisuunnat, mitä siinä on olemassa. Niin se jää vähän aina silleen niin kuin vinnoon johonkin suuntaan, mihinkä sitä ohjaussauvasta käännetään. Niin silloin vielä on samalla tavalla niin kuin oli siinä painepesurissa, eli tuota niin ilmastointikompurissa se vinolevy, että niin toinen puoli käy ylempänä ja sillä on eri lapakulmat silloin kuin toisessa. Ja tuota niin, sitten jos käännetään vaikka eteenpäin sillä tavalla ja kuvitellaan, että se kopteri menisi tuohon suuntaan niin kuin tuonne päin. Niin silloin tätä takareunaa kallistuslevystä niin kuin nostetaan tällä tavalla, niin tämä takimainen lapa ottaa sitten enempi kulumia ja siinä on enempi nostovoimaa sillä tavalla, se lähtee viemään sitä tuonne päin. Ja tällä etupuolella on pienemmät kulumat siinä lavassa, niin siellä ei ole niin paljon nostovoimaa, niin se kopteri lähtee menemään niin kuin tuohon suuntaan tuolla keinoin. Ja sillä tavallahan se mennään joka suuntaan sitten, että tuota, niin mihinkä sitä ohjataan. Eli kollektiivinen sieltä on siinä noususauvalla, mikä on pilotilla, niin kuin jos vasemmalla istuu pilotti, niin tuota se on silloin vasemmalla käillä. Katsotaan kohta sitä systeemiä ja se liikuttaa sitten niin kuin ylös alas tätä koko pakettia. Kaikissa lavoissa muuttuu lapakulmat. Ja syklinen sieltä oli se, että kun ohjaus levy kallistetaan johonkin ja tämä pyörii tässä ympäri, niin lapakulma muuttuu joka hetki, kun se kiertää tuon täyveympyrän tiellä. Että niin tiellä on isommat lapakulmat, jos mennään tuohon suuntaan ja sitten tuota se lähtee laskemaan tuonne päin, niin tiellä on pieni lapakulma tuolla ja sitten taas lähtee isommaksi tuolla tavalla. Niin sillä tavalla se saadaan se niin kuin työntövoima aikaa sitten tuohon, mikä sitä kopteria liikuttaa. Joo, mutta katsotaanpa seuraava kuva sitten tuossa. No tuossa on sitten tuommoinen pikkuinen kaaviokuva, jotta niin mitenkä se sitten toimii, niin tiellä oli se syklinen sijaito ohjaussauvoilla, eli vasen oikea eteen taakse ja kaikki välisuunnat. Tuossa on pilotin kampi ja tuota, niin sitten on linkitetty sille, että niitä lävänkärilläkin toimii tämä sauva niin kuin samassa synkrossa. Ja tuota, niin sieltä lähtee sitten tuota, niin tämmöiset tankolinkitykset eri nivelien kautta tuonne ohjauslevylle, mikä on tuossa maastossa siinä akselin ympärillä, mitä katsottiin. Ja tuota, niin nyt sitten kun tuota, niin ohjataan eteenpäin esimerkiksi, niin tuolta mennään linkki, eli tuo toimii eteen taakse suunnassa, niin se ohjaa tuota linkkiä kautta sitä ja pyöräyttää sitten tuota niin kuin takkoa päin tuota kallistuslevyä, että ylös ja alaspäin, niin siitä tulee sitten niin kuin se etu- ja takasuunta, kun tässä kuvassa niin kuin kopteri lentää tänne päin. Ja tuota, samalla tavalla sitten toimii tämä niin kuin vasen oikea, kun käännetään kahvoa tuosta, niin se toimii sitten tuon linkin kautta.
siellä on erinäköisiä niveliä, että se on saatu sitten menemään tuonne päin. Ja se kääntää sitten sitä kallistuslevyä tuossa kuvassa niin kuin vasen oikein. Eli näiden kahden linkin kautta, niin saadaan sitten, kun saavua pyöritetään tieltä eestä vaikka ympäri tällä tavalla, niin tuo kallistuslevy tuolla seuraa sitten samalla tavalla. Eli sekin muljuu semmoisen niin kuin tällä tavalla näin ympäri. Ja tuota, niin sitten tätä toista laakeroitua pintoa vasten, mikä pyörii tämän roottorin hässäkän mukana, niin tuota noita linkkiä myöten siirtyy se ohjaus tänne lavoille. No sitten tämä kollektiivinen sijaitohan on ihan samanlainen, että tuota, niin siinä on niin ikään se nousukahva tuolla tavalla, tämmöinen sauva, minkä päässä on sitten kaasu kanssa, ja tuota, niin monesti se on sitten integroitu sillä keinoin hienosti synkronoitu, että kun sauvaa ruvetaan nostamaan, eli koko paketti nousuu tiellä, tullaan enempi lapakulumia tänne kopterin lähtöön ilmaan, niin tuota, samalla kun se rupeaa ottamaan ilmaa vastaan tietysti ja tarvitaan enempi momenttia kuin isommat lapakulumat tuossa, niin se lisää kaasua sitten tuolta kautta ja tuota, niin moottorista tullaan enempi tehoja sille, että se pyörii vakiokierroslukua kuitenkin tuo roottori. Että helikopterissa on aina sillä keinoa, että niin siinä roottorissa on vakiokierrosluku, että niin kaasulla passataan vain sitä momenttia sitten, että niin missä tilanteessa tarvitaan enempi tai vähempi lapakulumia, niin sen mukaan sijättyy sitten se moottorin teho siinä. Mutta kierrosluku pysyy aina niin kuin vakiona silloin, kun se on tuota niin ilmassa. Semmonen juttu. No katsotaanpa sitten lisseet. Tuossa nyt on tuommoinen kuva, että niin, missä on kuvattu, että kun roottori pyörii tuohon suuntaan tuolla tavalla, niin sille on sitten olemassa tietysti vääntömomentti. Ja jos ei ole mitään tuota, niin vastamomenttia siellä pyrstön puolella, kun tähän tullaan momenttivarsi sillä tavalla, että niin tuota, jos siellä ei ole tätä pyrstörupeilijaa olemassa ollenkaan, eli pyrstöroottoria, mikä kummois tämä vääntömomentti, niin tämä runko lähtisi kanssa pyörimään sitten toiseen suuntaan. Niin pyrstöroottorin tehtävänä on sitten tietysti niin kumota se vääntömomentti sillä tavalla, että se runko pysyy suorassa. Että tuota, niin tuo roottori pyörii sitten tuossa ja kopteri menee suoraan tuolla tavalla. No sitten kun sitä kopteria lähdetään ohjaamaan, niin tietysti niin kuin äsken katsottiin, niin kallistamalla noita lapakulumia eri asentoon, niin, tuota, niin saadaan se menemään sitten vasemmalle oikealle tai mihinkä päin tuolla tavalla halutaan, mutta tuota, niin sitten siellä on jalkapolkimet olemassa kuskilla tuolla vasen ja oikein, eli tuota, niin sillä ohjataan sitten pyrstöroottorin lapakulumia tiellä. Ja vaihteistolta lähtöä akselivetoa sitten tietysti pyrstöroottorille tuonne, että se pyörii niin kuin synkrossa tämän pääroottorin kanssa tuossa. Tuossa nyt on tuommoinen jonnin näköinen kuva, että niin, minkä näköinen se pyrstöroottorisysteemi olisi siinä. Eli kulumavaihe on ensinnäkin, minne tullaan tuolta niin kuin toiselta puolelta käyttöakseli ja sitten on tuommoinen kulumavaihe siinä. Ja sitten lähtee 90 asteen kulmassa sinne sivulle tämmöinen käyttöakseli, minkä päässä pyörii sitten tämä pyrstöroottori tuossa. Ja tuota, sille on ihan samannäköinen systeemi sitten olemassa kuin sille pääroottorille lavoillekin, että tuommoiset pienet linkit on pantuna sinne ja lavat päässä on kääntymään tuommoisissa kuulanivelissä tuolla keinoin. Sitten tässä akselin ympäri liikkuu tämä tuota niin laakerointisysteemi, eli tuo osa pyörii tuon pyrstöroottorin akselin mukana ja sitten tuolla laakeripinnalla saadaan siirrettyä sitten tämmöinen tuota niin voima noille tuota niin lavoille, mitkä sijättää sitten enempi tai vähempi lapakulumia sinne. Ja tuossa sitten tullaan se ohjauslinkki sille tuota niin lapakulman sijävölle.
Joo, tässä on nyt tämmönen nyt sitten esimerkkitapaus, jotta niin tämmönen pikkuinen ratio-ohjattava kopteri ja taisi olla tuota niin, mikäs tämä nyt olikaan, peltin eeskain tuota niin pelt, tämmönen sähkökopteri, niin mut samanlainen systeemi kuitenkin niin aika pitkälle niinku oikeassakin kopterissa on tuo systeemi, ja tuota niin, niin kun tuolta lähdetään tuota kollektiivista kulmaa muuttamaan, niin se koko paketti nousee tuolla tavalla ja lavakulmat muuttuu niin kuin nähdään tuolla kummassakin lavassa tuolla tavalla, ja siinä näkyy tuota niin se ohjaanlevy nyt tuolla välissä, mikä oli laakeroitu tuolla tavalla. Ja no sitten kun sinne lähdetään ohjaamaan, niin nähdään tuolla, katsotaanpas pikkusen lähempää tuota roottorisysteemiä, niin nyt kun sitä lähdetään ohjaamaan, pannaanpa kollektiivista ensin, eli vähän lapakulmia tuolla tavalla, niin nähdään, että ne tuosta muuttuu koko paketti, ja sitten tuota ne, kun ohjataan sitä syklistä sijaittoa, niin nähdään, että niin se kallistaa tuota niin lämiskee tuossa väleissä sinne suuntaan, minnekä sitä ohjaa. Ja tällä tavalla se muljuvaa sitten, ja se välittää sitten näiden linkkien kautta tänne lavoille. Ja sehän oli sillä tavalla sitten vielä, jos kertauksena otetaan, että jos kopteri lentää tällä tavalla niin kuin läjunnassa, niin lapakulmat on aika pitkälti samanlaiset tässä niinku roottorin pyörimistasossa. Ja tuota niin tietenkin, kun se on semmoinen niinku luonteeltaan tämäkin, että kopteri, että sitä joutuu ohjaamaan sitten, se lähtee vaeltamaan sitten, että niin joutuu niitä korjausliikkeitä tekemään sitten puoleen tai toiseen, että se pysyy paikallaan, mutta tuota niin jos sillä nyt sitten eteenpäin lähdetään lentämään tuolla tavalla, niin ensin se kollektiivinen sieto, eli tuosta lapakulmat noin, ja sitten se lähtee läijumaan, ja tuota niin mitä enempi lapakulmia on, niin sen enempi on moottoriteho, ja kierrokset on vakiot tuossa roottorilla. Niin tuota sitten kun sitä lähdetään tuota niin eteenpäin viemään, niin käännetään tuota kallistuslevyä tuolla tavalla, niin sitten kun tämä roottori lähtee tässä pyörimään tuota, niin sillä joka kierroksella on sitten niinku joka kohdassa kierrosta niinku on sillä lavalla erilainen lavakulma. Ja nyt kun tuo takapuoli on tullut niinku korkeammalla tuossa, niin täällä on isompi lavakulma tällä lavalla ja tuolla se on pienempi. Eli se kohtauskulma muuttuu tässä tuota niin ilmavirtoon nähden sillä tavalla, että se lähtee enempi tekemään sitten nostovoimaa tänne, ja se kallistaa kopteria tällä tavalla, ja se lähtee viemään sitä. Ja sitten jos kallistetaan tuota niin sivulle sitä jompaankumpaan sivulle, vaikka tänne päin, niin tuota niin sitten vastaavasti niin kuin tuolla puolella on isompi tuo lapakulma ja kohtauskulma ilmavirtoon nähden, niin se lähtee sitten kallistamaan sitä tänne päin. Eipä se sen kummempi ole. Tässä tuota niin tämmöisessä ratio-ohjatussa mallissa sitten on vielä tämmönen niinku plaipaari, eli tuota niin tämmönen stabilointitanko, että tuota niin missä on sitten tämmöiset pienet siivet siellä lämiskettillä perällä. Niin keskipakovoima ja aerodynamiikka sitten tuota niin vähän niinku rauhoittaa sitä, että se ei ole niin terhakka tuota niin menemään joka suuntaan yhtä aikaa, että se tuopi semmoista vähän niinku tasapainoa siihen enempi ja tuota niin rauhallisuutta, että se ei ole niin ätäkkä sitten ohjausliikkeessä. Elikkä stabilointia varten tämmönen systeemi tässä rakennettu. Joissakin kopterissa on sitten oikeassakin voi olla joku tämmönen flypari, semmonen pikkuinen tikku tuossa välissä ja puntit piässä. Mut periaate on tämmönen kuitenkin, että
perinteisessä kopterissa tuossa roottorin nupissa. No sitten kun lähdetään katsomaan tätä, käännetään tämä systeemi niin kuin tänne peräänpäin. Katsotaanpas tuosta näkyisikö se hyvästi. Tai tuosta. Niin nyt siinä on se pyrstöroottori systeemi aika pitkälle. Niin tässä mallissa nyt on sille, että ne on hihnaveto. Se kulkoo tuolla niin kuin pyrstöpuomin sisällä ja sitten on ratas tuolla toisessa piassa, mikä vettää sitä. Ja tuota, niin tuossa on tuommoinen niin kuin kiristin rullava olemassa. Ja sitten kun lähdetään ohjaamaan tuota, niin lapakulumaa siellä perällä. Niin tuo välitys tullaa niin kuin tuolta, eli se pyörii tuo akseli tuossa. Ja sitten siirretään tämmöisellä tuota niin laakeronilla, niin kuin katsottiin aikaisemmin, niin tuota tuo pyörivän liikkeeseen tämä niin kuin lapakulman ohjaus, eli noiden pienien linkkien kautta. Niin tällä saadaan sitten niin kuin enempi tai vähempi työntövoimaa aikaan siihen tuon tuota niin pääroottorin vääntömomentin kumpoamiseen tällä tavalla. Semmoinen tappaus se on tämä homma. Tuolle niin kuin piäpiirteettä. Tuossa on sitten kuvattu tuommoinen joku kopteri tuo tuota niin roottorin napaa ja tuota niin eli tämä nuppi, missä lavat on sitten kiinni. Ne on laakeroitu sinne tuolla keinoin, että ne pääsee pyörimään. Ja sitten siinä on olemassa semmoinen tuota niin efekti vielä, että niillä lavoilla pitää olla liikkumisvaraa niin kuin tällä tavalla niin kuin pystysuunta kaikilla lavoilla. Ja sitten myös niin kuin vaakasuunta, eli että jos on niin kuin roottoritasossa, kun puhutaan semmoisesta niin kuin pyörintätasosta, niin niillä pitää joku tuota niin liikkumisvaraa olla siinäkin. Ja tuota niin siellä on semmoinen efekti kuin lepautus efekti näillä tuota lavoilla. Eli aerodynaamiset voimat, kun pyrkii kääntämään aina tuota roottori, kun pyörii tuossa ja ne lapakulmat on sitten vähän eri asennossa, niin tuota niin siihen tullaan sitä vientöä ja kääntöä tällä tavalla. Ja ne pitää piästä elämään tällä tavalla, että jos ne olisi ihan kokonaan jäykkiä, niin se särkisi tämän koko roottorin nupin tästä. Ja tuota, niin siellä rupeaa sitten materiaalit ratkiimaan ja lavat lentäisi tuosta niin kuin vatukkoon tuosta hyvin pitkälti tangetin suuntaan. Niin tuota, lepautusliike on sitten niin kuin pystysuorassa tuolla tavalla ylös alas ja sitten on semmoinen tuota niin roottoritasossa pyörivä efekti, niin siellä on tämmöiset pötiket pantu, tämmöiset vaimentimet väliin. Niin tuota, nämä sitten rauhoittaa sen lavan liikkeen sitten tuossa niin kuin roottoritasossa, kun se pyörii ympäri tuolla tavalla. Tuossa on sitten semmoinen kuva, jotta niin autorotaatio laskusta, että jos tuolla ykköskohdassa niin tuota niin moottori vettää ja tuota niin häviää sitten niin kuin moottoritehot kokonaan, niin se rupeaa tietysti kiihtyvällä vauhdilla niin kuin mikä tämä hallintokone, niin tulee vaan sitten alaspäin. Harvemmin ne on sinne ilmaan jäänyt, niin tuota helikopterissa on sitten semmoinen hyvä puoli tietenkin, että niin se ilmavirta pyörittää itsessään tuota roottoritassoa tuossa ja vähän vauhikkaampiin tullaan tietysti alaspäin, niin kuin tuossa kakkoskohdassa on. Ja sitten vähän ennen kuin se tullaan tuota maata kohden tuossa, niin aletaankin vetämään sitä kollektiivista kulumaa ylöspäin, eli lapakulumia vähän isommalle, niin tuota se ottaa vielä enempi kierroksia ja se kopterin puttoaminen hiastuu siinä jonkun verran. Ja tuota sitten voidaan tehdä tämmöinen tuota niin laskeutuminen tänne. Ei välttämättä ihan niin pehmeä ole kuin se olisi moottoritehoilla, mutta kuitenkin niin, että niin päästään ehjänä alas sillä tavalla. Että niin. Se on vähän niin kuin tuommoinen
mitä näitä luontokappaleitakin on, niin puusta puttoo siemeniä, niin pyörii sillä tavalla kierrosluvulla tuolla tavalla ja sitten ne puttoo jonnekin. Mutta sitten kun niitä lapakulmia muutetaan vähän ennen kuin se tavoittaa tuon muan tuossa, niin se jarruttaa sitä, eli kulmia pannaan enempi ja tuota, niin sitten saadaan passattua se tuohon. Niin tuota, näitäkin kannattaa käydä netistä kahtamassa. Tuupissa on monta pätkeä niistä, että autorotaatio landing tai jotakin laittaa hakusanaksi, niin tuota, sieltä rupeaa sitten löytymään. Mutta semmonen on mahdollista tehdä kopterilla, että se oli sen tuota niin pappakytkimen ansiota tämä homma, että niin se moottori ei ole kiinteästi siinä niin kuin roottoriakselissa, vaan siihen on jätetty se turvatoiminto, että jos tuota niin moottoriteho tosiaan häviää, niin se sitten pyörii tuolla tavalla tuo roottori vielä ilmavirrassa ja sitten lapakulmilla saadaan passattua se sillä tavalla, että niin hiastettua entisestään sitä vauhtia tänne ennen kuin muuta vuotta. Joo, katsotaanpa sitten vielä viimeinen pätkä. Sitten on olemassa helikopterista vielä semmoinen niin kuin kaaksi eli versio, eli tuota niin tuupalla roottorilla oleva systeemi, missä ne kummatkin pyörii niin kuin eri suuntiin tuolla tavalla. Eli siinä on perinteinen niin kuin kaksilapainen systeemi ja sitten sen yläpuolella on toinen samanlainen, mutta akselantia ja voimansiirtomännöistä sillä tavalla, että niin ne pyörii sitten niin kuin eri suuntiin tällä tavalla näin. Niin toinen toisensa kummo sillä tavalla vientömomentissa ja tuota, niin ei tarvita sitten tuommoista niin kuin pyrstöroottoria ollenkaan nuissa. Ja näiden kierroslukuerotuksella saadaan sitten niin kuin kopteri kääntymään tälleen tämän pääakselin suunnassa. Eli se toimii nyt sitten sillä tavalla. Ja ihan hyvä systeemi tuokin. Käykäähän kahtomassa sitten helikopteria tuolla tavalla, että niin netistä löytyy aika paljon niin tietoa, että niin minkä näköisiä häkkyreitä niitä kaikkia onkin, mutta tuota niin jospa tämä nyt jottaa selvitti kuitenkin sillä tavalla, että niin aika kovia momentteja niissä tullaan näissä lavoissa kuitenkin, että kun ne on painavia ja pitkiä, tai ei niin hirveän painavia, mutta pitkiä ovat sillä keinoa, että niin siellä tullaan sitten tuota niin aika paljon keskipakovoimia näissä tuota niin tähän roottorin nappaa, että niin aika tiukkoa raatoa pitää olla sitten ja pulttia siinä, että niin tuhansia, kymmeniä tuhansia kiloja pitää, kun se on pultin varassa tuossa roikkuu, niin tuota niin kestää sitten systeemit, mutta tuota niin eipähän siinä mitään, homma toimii, niin ei muuta kuin palataan astialle ja tämmönen pikkunen pätkä erinäköisistä kopteriversioista ja tekniikasta.